Hei vaan kaikille ja kiva, että olet löytänyt tämän videon pariin. Tänään mulla on vieraana Emmi Seppälä, jolla on tosi hieno Thinking Cap Club. Ja tällä videolla Emmi ja minä jutellaan siitä Thinking Cap Clubista ja Emmi esittelee teille, mitä kaikkea siellä on. Moi! Moi Hanna! Kerrotko tähän alkuun, kuka sä olet, missä asut ja kuinka päädyit opettamaan suomen kieltä sun omassa yrityksessä? Joo, se onkin hauska tarina. No siis mä olen Emmi, asun Helsingissä ja mä olen asunut ulkomailla tässä välissä jonkun aikaa nyt. Mä olen ihan helsinkiläinen ja aloitin opettamaan englantia itse asiassa. Musta piti tulla enkun opettaja, mutta sitten yksi paikka, jossa mä opetin, sanoi, että etkö sä vois opettaa suomea. Ja niin se sitten alkoi. Mä ajattelin, että suomen kieli on oikeastaan aika hieno kieli ja sitä opiskelee yllättävän moni ihminen ympäri maailmaa. Kuinka sitten toi Thinking Cap Club, miten se alkoi? Mä halusin tehdä jotain materiaaleja mun opiskelijoille, joita ne vois katsoa mun niin kuin tuntien ulkopuolella. Ja ensin mä kehitin pari sellaista kielioppikurssia ja mä pidin niitä sitten tuli tällainen viikoittainen live-tunti videoiden kanssa. Eli videoita katsottiin ensin ja sitten harjoiteltiin yhdessä. No sitten mä ajattelin, että koko ajan tarvii tehdä lisää materiaalia, koska kun kieltä opiskelee, niin sitä tarvii sitä kielelle altistumista paljon, niin mä halusin tehdä sellaisen sivuston, jossa opetetaan myös puhekieltä ja jossa on tällaista oikean suomalaisen maailman sanastoa ja materiaalia, kuvia esimerkiksi liikennemerkeistä tai tavallisia keskusteluja. Joo. Voitko näyttää sitä sun sivustoa ja kertoa, että millä tavalla, mitä se maksaa ja mitä eri vaihtoehtoja opiskelijoilla on osallistua sun tai olla sun klubissa mukana? Totta kai. Näetkö sä nyt mun näytön? Kyllä. Hyvä. Okei, eli tässä on tämä etusivu, kun mun jäsenet kirjautuu ja mä näytän nyt ensin, että mitä kategorioita täällä on. Eli mulla on kielioppi ja kieliaiheet. Täällä on grammar and language topics. Siellä on kaikki mun kielikurssit, tällaiset kielioppikurssit. Jos haluaa opetella vaikka sijamuodot, niin sä voit mennä sinne ja katsoa tutoriaaleja ja sen jälkeen kokeilla tehtäviä. Ja tässä on no niin. Ja tämä oli paras nimi mun mielestä tälle kategorialle, koska mä usein sanon no niin, kun mä opetan mun opiskelijoita, aina kun siirrytään seuraavaan juttuun. No niin. Ja aika moni suomen opiskelija tietää tämän sanan. Siellä on sitten tällaiset aiheet, niin kuin ruoka tai kirjasto, liikenne ja lyhkäiset tarinat. Eli ei niin ehkä kielioppia. Mennään ensin vaikka katsomaan tänne kielioppikursseja. Ja mä teen koko ajan uutta materiaalia, mutta tässä on nyt tähän mennessä tehnyt. Millä ohjelmalla sä teet? Ja onko sulla joku niin kuin IT-osaaja tausta? Ei, mä olen opetellut tekemään nettisivuja ihan itse, tai mä olen käyttänyt verkkokursseja siihen. Ja sitten kun mä tarvin asiantuntijan apua, niin mulla on sellaiseen myös mahdollisuus. Joo. Mutta nykyään voi tehdä aika paljon itse, koska ne tällaiset käyttäjäjärjestelmät on niin käyttäjäystävällisiä, että onnistuu kyllä.
aloittelijaltakin. Eli tämä on iso kurssi, kielioppikurssi, The Finnish Cases, ja täällä sitten aloitetaan partitiivistä. Mulla on niin kuin video, että kuinka sä käytät partitiiviä, kuinka sä voit sen muodostaa, ja sitten sen jälkeen tulee tehtäviä, tällaisia. Sä voit aina tehdä uudestaan ja uudestaan ne tehtävät. Ja mä käytän tosi paljon erilaisia tehtävätyyppejä, mitä nyt vaan pystyy. Tässä on näköjään päätteitä aika paljon. Mitenkä sitten tuntuu, että nykyään monilla opiskelijoilla on haasteena se, että ei ole aikaa opiskella tai ei ole niin kuin opiskelurutiineja, koska on Netflix ja työelämä ja perhe ja niin paljon kaikkea muuta tekemistä. Niin saako Thinking Cap Clubissa sitten tukea siihen, että löytyisi opiskelurutiinit ja aikaa opiskella? Mulla on semmoinen yhteisö, eli foorumi, jossa ihmiset voi kysellä vinkkejä opiskeluun, ja sillä tavalla, kun he kysyvät sitten minulta, niin muut opiskelijat voivat ehkä antaa omia vinkkejä samalla. Joo. Eli on todella, mun jäsenet voi ottaa minuun yhteyttä. Mä en ole vain robotti, joka tekee videoita. Joo. Minkälainen on sun tyypillinen työpäivä? Mun tyypillinen työpäivä, no mulla on yksityisoppilaita ja sitten sen lisäksi mä teen paljon materiaalia. Mä teen paljon videoita ja nauhoitan. Mulla on mikrofoneja, joilla mä sitten ensin mun pitää tehdä mun huoneesta tosi hiljainen ja sitten mä luen nauhalle erilaisia juttuja, tarinoita, tehtäviä. Ja sitten mä myös itse opiskelen aika paljon. Jos mä haluan opettaa jonkun asian, niin mun pitää myös tehdä tosi paljon taustatyötä. Mä myös otan kuvia paljon, kun mä olen ulkona, jotta mä voin käyttää sitä mun matskuissa. Ja sitten mä kirjoittelen someen, mä kirjoittelen blogia tai olen somessa ja juttelen ihmisten kanssa. Joo. Kaikenlaista. Mun työ ei ole ikinä tylsää. Mikä on suosituin kurssi tai suosituin osa sun sivuilla, tiedätkö? Joo, hyvä kun kysyit. Mä tiedän, että tämä ruokakurssi, täällä oli yksi video, johon mun opiskelijat ihastuivat. Esimerkiksi täällä on semmoinen video, missä mä teen ruokaa. Ja mä selitän, mitä mä teen. Ja ensin voi opiskella tästä Quizletin avulla sanat. Sitten voi katsoa tämän videon. Täällä on englanniksi ja suomeksi tekstitykset. Sitten mun yksi opiskelija teki mulle tällaisen web-appin, johon mä voin tehdä nämä tällaiset annotaatiot. Eli voi klikata tällaista sanaa. Tämä on nyt se, mitä mä sanon tässä videolla. Sä voit klikata sitä, siinä on sana paistoin, se on verbityyppi 1, mitä se on englanniksi, ja sitten vähän lisätietoa muutenkin. Ja sitten myös täällä on tehtävä, kaikki verbit, jotka tulee tällä videolla. Mutta ehkä vielä suositumpi oli, mä näytän, joita mä aion tehdä lisää, on tällaiset short stories, lyhkäiset tarinat. Eli esimerkiksi täällä on tämmöinen kuin Riikka. Mä oon tehnyt 3 eri tasolle saman sisällön tai tekstin. Otetaan nyt vaikka tämä taso 2. Mä oon piirtänyt kuvia sinne videolle. Ja tässä on se video. Eli videolla on yleiskielellä teksti ja puhekielellä. Eli sä pääset harjoittelemaan ja vertaamaan. Tämä video kertoo tytöstä nimeltä Riikka, joka tulee Kouvolasta. Ja sitten sen tarinan jälkeen sä voit
tehdä tehtäviä ja katsoa videon, jossa mä selitän kielioppiasioita ja sanoja tältä videolta. Wow. Selitätkö sä ne suomeksi vai englanniksi? Tämä video on muistaakseni englanniksi, koska tämä video on englanniksi, koska siinä ei ole tekstityksiä, mutta mä luulen, että tulevaisuudessa ne 3. tason tekstit mä varmaan teen suomeksi ja teen tekstityksen siihen, koska sitten kuulee enemmän suomea. Onko joku tietty järjestys, mitä sä suosittelet? Tietysti riippuu opiskelijoiden kielitaidon tasosta, mutta suositteleeko toi ohjelma jotain tiettyä järjestystä vai voiko opiskelijat tehdä ihan mitä haluavat? Mä sanoisin, että kannattaa tehdä ihan mitä haluaa ja sen takia tämä kurssi tai tämä sivusto on paras sellaiselle, joka tietää jo mitä haluaa opiskella. Ja ehkä sellainen opiskelija, joka saa puhua muutenkin jo suomea. Mulla on aloittelijakurssi myös. Että kyllä aloittelijatkin voi tulla, mutta ei ole mitään tiettyä järjestystä, missä nämä kannattaisi tehdä. Syy siihen on se, että mä teen koko ajan uutta materiaalia. Tämä sivu rakentuu koko ajan, joten se vähän ehkä heijastaa oikeaa maailmaa, koska me ei voida tietää, mitä meidän eteen tulee. Niinpä. Me ei tiedetä, missä järjestyksessä me tarvitaan asioita. Tervetuloa vaan kaikki, jotka haluaa semmoisen mukavan, kannustavan ympäristön, jossa on joku tavallaan suomen opettaja, joka pitää sun kädestä kiinni ja kaikki kurssit yhdestä paikkaa ja saa vaikuttaa aika paljon siihen, mitä tulevaisuudessa, mitä kursseja sinne tulee. Niin jos tällainen kuulostaa hyvältä, niin kannattaa liittyä. Joo, hei kiitos tosi paljon haastattelusta ja mukavaa syksyä tai talvea sinulle ja kaikille katsojille ja kuuntelijoille, koska mä laitan tämän sinne mun podcastiin myös. Moi moi! Kiitos Hanna, kun sain käydä. Joo, moikka! Heippa!